Onko se nyt sitä pitu... mitä romua. Sen tarvitsee? Romumetalli vai? Eiku muoviromu. Poliisi! Voi vittu. Eikö se Jari tulla? Tulkaa vittu. Ei se kerke. Älä tuu Jari vielä. Nyt mennään pläänin mukaan niinku pitää aluksi mennä. Pesäpallo mä lätetee. Sieltä tulee yksi vaan. Joo, se on vaan hyvä, se on vaan pesäpallo. Hyvä. Pesäpallo, kaikki pesäpallo. Ei vielä, ei vielä, sitten kun se nousee, sitten kun se nousee. Eiku sitten kun se ottaa tuo, sitten kun se ottaa tuo. Tässä ulos, joo. Menkää jo. Oota. Mennä. Ja kättä ylös heti! Noni, kättä ylös, samoin! Noni! Kättä ilma, mitä vittua sä teet? Okei, noni, kädet ylös. Ottakaa se, ota siltä raudat. Jari, tuu tänne. Hyppä tästä yhdessä. Ottakaa se kaikki. Mä en tiiä. Ottakaa siltä vielä pois. Hyppä vaan välikkö. Joo, jes. Ota sen rautoihin. Se panikkaa mulla vittua sieltä. Ottakaa raudat. Mä laitan raudat sinne. Älä paina sitä vittu, mä tein... Okay, vittu! Vittu! Otena lantas... Juu, sulla on vahingot housussa, sä kuolet reellisesti. Ihan just, jos sä vittu teet yhdenkin vittu väärän liikkeen vielä, niin ymmärrätkö sä vittu kuolet? Vittu sulla! Mitä haluamme koitetaan Jari tälle puolelle? Laittakaa se rautoihin, Ottakaa vittu, kun mä aloin Jarille vahingot, vai kelle vittu mä aloin noin raudat? Voi vittu, ottakaa te! Mee vittu kauemmaks raudessa oleva tyyppi. Ei, sano, ei kun ote pakotetta, se ottaa nilkkapannat pois. Ottakaa. Juu. Kerkeä. Vittu, mä alkaa vituttaa. Mä otan aseen vittuun. Ai mikä, ei tää. Mä otan aseen vyön vittuun, noni. Poliis, tulee. Joku ottaa nyt raudat. Juu. Nopea käsirauta. Mennään nyt se poliis kaava. Ottakaa se poliis tänne. Poliisi kävelee tänne näin. Poliisi kävelee suoraan tuonne. Sinne päin. Se kävelee tonne päin. Minä menen tähän. Noni. Joo. Mennään tänne näin. No niin, pysähdy. Vittu, kun aina pitää painaa sitä, teet vittu hän. Mulle, hei. Oota. Mennään tänne. Ota raudat vittu multa. Oota, venakka. Älä päästä. Kren tulee ottaa mut haltuun vittu, jos ei tulla avata. No niin, venakka. Juu, vittu, chillattu tänne näin. Ota ne vittu, nää kiristähän vitusti. En mä osaa ottaa niitä. Ymmärrättekö te vittu? Ei niitä saa pois! Oota hetki. Tuolta tuota tolppaa vasten. Noni, kattokaa, se ei liika hakkaa! Mä katson tätä toista poliin. Antakaa mulle radio. Joo, venakkaa, oottakaa, mä laitan tälle raudat. Ota siltä minun puhelin ja minun radio. Onko sillä sun radio ja puhelin? Juu, ja skeittilauta. Ota no, sekin siltä. No skeittilauta sä et nyt tarvitse. Ei sä tarvit puhelintakaan nyt, mä voin sanoa. Et sä nyt tarvii niitä vitu. Menkääpäs nyt vittuun kaikki tieltä vaatisen raudat. Menkää nyt vittu kaikki ja mä lätkän sen saman te sulta. Joo, ja sit otat sieltä vain meni. Noni, sehän meni noinkin. En tiiä, sit me käydään tekee tuo saatana. Noni, sit on Jari. Me lähetään vittu. Sit käydään tekee kytkeriä lähetä vittu. Juu, menkääs juttele tuolle toisille poliisille. Mukaan vielä. Mun on aika varma, että jos olette päättyneet, niin te olette kuolleet. Joo, ymmärräksä? Sä kettulit mulle koko ajan tänään. Tiedätkö sä mitä? Mä nautin tästä yli kaiken, Marko. Marko, tiedätkö mitä? No. Sä kusetit mua. Mä avaan sillä. Sillä on varmaan ne avaimet, niin avatkaa tää yksi portti. Tässä on sitten takaisinmaksu. No niin. Ootas, käväs avaa joku portti. Mulkaa avaa nää ovet. Joo, katsotaan. Aukaisepas tää portti tästä. Aukaisepas tää portti tästä. No niin, tuhat ennen sieltä noin hyvä. No niin, eikö itse asiassa mennään ton puoleen, mikä näitä se pommi. Ottaa tenhoa vielä. Hei, mutta käykää itse asiassa joo, tehdään tästä nopeasti. No niin, kuka käy? Kenellä mä annan? Mennään kaikki samaan. Mennään auki. Niin joo, tein, mulla on sykkäri. Vankilalle vaan, meitä täällä kaikki. Nyt vaan kyyt ja mites tää poliisiauto on kääntynyt? Kuka se on? Ottakaa joku poliisiauto. Aukaskaa nää portit nopeasti. Avain, joo. Hyvä. On nää poliisit sen verran, että sokeet, kato saa olla pommikin vittu kauan. Nyt nopein, älkää menkää lähelle, ette varmaan. Joo, ei men lähelle. Menkää kauas. Noni, jätkät! Joo. Juokse! Parkele! Auton paksu vähän. Parka! Ui saatana. Oi saatana, mitäs teille kävi? Ai mitä?
mitä vittua? Meikäpäs vittu! Meikäpäs vittu, missä te... Niin sen jälkeen poliisi vapautuu, kun te lähdette autolla ja se auton vielä. Muuten poliisi on vaan teitä kohti tulee. Juu, kyllä, me päästetään, kuule Markus. Markus, saatana, poissa, saatana! Ei kun Marko! No Marko, saatana! Markus maksaa. Markus make. Mutta ei ikinä onko? Mutta ei renkaita heti. Joo, ei ne ammu. Joo, ammutteko lainkaan. Mä annan teko tossa raudais, et se ei sekoo. Niin, te ootte itse antaa siltä raudat sitten pois. Mut kato tota, mehän ajetaan. Se ei ihan muuten se lähti Keskimaan asemalle käymään. En tiedä mitä tekee. Mulle ei ole ilmoittanut mitä ja se on poliisipäällikkö. Eli kuka ajaa? Kuka haluaa, että kuka ajaa? No minä voin ajaa. Ei kai muuta vaihtaa. Rope, onks kaikilla muuttu Rope? Sen... No ota Rafael, ota Tenho. Onks kaikki nyt? Juu. Poliisi voi jättää. Juu, oottakaa. Juu, mutta tuota, elikkä meillä oli semmonen homma. Menkää kyytiin jo. Me lähemme kyytiin jo. Oota, tuu poliisi tänne näin. Onks tää tässä vapaa paikka? Joo. Okei, tehdään nyt silleen, elikkä muistakaa, että ei luodiksi. Joo, ei, jätät poliisin siihen ja me lähdetään tänne päin. Noniin, tänne Marko. Come on, no me sit lähetään. Ai et mitä vittu? Aja nurmikolla. Nyt rappe vittu ajat yli. Vittu, nyt ei. Nyt ei mitään kolaroita, rappe susta vittu kaikki. Ei voida jäädä tästä. Ei voida. Jep. Kato, poliis veti katolle. Noni. Itokova. Eihän se pysty vittu. Kyllä se. Hyvin se tulee. Käänny oikein. Ajatoi läpi vaan. Ei nähnyt. Tuo oli vitun hyvä kooli. Vittu on paskoja. Äijät, vittu me oikeesti ollaan... Sanokaa, oliko hyvä kooli. Älkää lätkö vielä. Tää oli ihan vitun sairas. Seuraavaksi mennään vaihtaa vaatteet. Vena. Vaihtaa vaatteet. Ei vitussa tässä. Ei vitussa tässä. Noni, ei suora. Ne haki kopu meinaa, mä tiis. Hyvä sen. No sen takia meidän kattis vaihtaa auto. Me pitää vaihtaa auto ja asu. Pitää tallella. Me ei mennä punapuolella. Miks me mennään sinne päin mihin ne meni vittu? Pitää vaihtaa auto ainakin. Mennään pohjois. Ei kun mä en tiiä. Kaikki ottaa oma auton tyyli. Etelään. Mulla ei oo oma auto. Mun auto on varikolla. Niin Tenho, onko sunkin auto varikolla? Mä en oo varikolla. Mulla on kummit paskana omas auto. Mä en osaa sanoa onko se varikolla. Mä en muista. Metsi ottaa moottoripyörä. Me pitää vaihtaa asuuta ainakin nyt suoraan. Vittu, mulla on sytkäri mukana, mulla on sytkäri mukana. Punapuuta te vittu nyt. Heitä hanskolla kerran. Itse asiassa jatkat vaan suoraan, pelkästään suoraan. Mm-hmm. Vaan suoraan, joo. Varokanta piikkimattoja, varokanta piikkimattoja. Saatana. Oliks se? Voi vittu, mä pelästyin. Ai joo, mäkin pelästyin. Rakka ketä taas kaupungin etsitöimiä. Mitä sen tonne tallille? Niin. Mä pidän kyllä. Mä saan 60 kuukautta tuomio nyt. 60! Rehellisesti vittu mulla on tehnyt mielipistää levyksen saatana. Marokka vaan mikä vittu.